Joensuun yhteiskoulun lukio sai tässä urheilulukiostatuksen ja urheilulukiolainen, joka meille on urheilulukiokiintiössä päässyt, saa tiettyjä huojennuksia lukiossa suoritettavista perusopinnoista. Ja nämähän pystyy sitten korvaamaan aamulla vetämällä laadukkaita treenejä kouluaikaan. Koulutusta ja valmennusta järjestetään sen mukaan, minkä lajien urheilijoita meille on hakemassa. Aika lailla on odotukset niin osunutkin kohille, että täällä on hieno reenata ja oikein hyvin sopii kouluun, niin tää on ihan niin unelmapotti. Urheiluun pystyy keskittymään mahdollisimman hyvin ja koulu niin ei kärsi sitä yhtään. Kolmena päivänä on ne aamureenit ja sitten joka päivä joku oma reeni. Meillä on tosi hyvät puitteet niin keihäheitto ajatellen, että tosi hyvä ryhmä. Meitä on 5 keihäheittäjää nyt tässä ykkösiä samassa ringissä ja sitten meillä on keihäheiton nuorten olympiavalmentaja, naisten maajoukkuevalmentaja Olavi Parinen valmentaa aamuharjoituksessa, eli ammattitaitoista valmennusta on tarjolla ja puitteet on muutenkin niin kuin punttisalit, radat, niin kuin harjoittelu ihan optimaalista. KS on kansallislaji. Pesäpallo on kuningaslaji. Jos minä olisin nuori urheilija, valitsisin Joensuun yhteiskoulun lukion.